käy kohti isänmaatansa, tien kaidan matkalaiset ja maailmassa vierassa. He ovat mukalaiset, ei kaupunkia pysyvä, vaan vaiva koti ikävä on heillä matkallansa. Herrassa on valopautus, miksi pelkään epäilen? Herra henkeni on vahvuus, ketä minä vapisen. Synti kyllä ahdistaa, minut tahto hukuttaa. Myrsky nousee syvyydestä, armon voima aina kestää. Suo Herra mun sinuhun uskaltaa, kun kiusaaja minua vainoaa ja neuvottomuuteni vaivaa. Kun voimasi suruuden tunnustan, saan pilkkaa ja naurua maailman. Ja ahdistus mieltäni kaivaa. Oi suruton, niin varma menossasi, milloinka nouset synnin unestasi. Herää jo aikasi on havaita, nyt vielä laupias on Jumala. Vihan päivä kauhistava, sydän juuret värähtää. Kun on kaikki katoava, taivas maa kun häviää, ihmiskunta peljästyy, tuomari kun lähestyy. On hyvyydessään Jumala jo meitä armahtanut. Verellä oman poikansa synnistä puhdistanut. Ei auta oma ansio, kun uhkaa Herran tuomio. On armo ainut turva. Autuasken elämänsä, usko huomaan Jumalan, elää hänen lähellänsä, suostu tahtoon ko.
korkeimman, ilo on menestys, murhe, köyhyys, kärsimys, kaikki koituu parhaaksemme, myöskin kuolo voitoksemme. Etkö ole ihmisparka, aivan arka, koska itket kaikki yöt, jaksat surra suuttumatta, uupumatta, muistat tuonen surmatyöt. Kiitos Karitsa kuollut ja ylös noussut myös. Sun nimes kokoonnuimme, se on sun armotyös. Sun kalliin veres voiman suo olla osamme, ja sinun kyhäin havais kokoushuoneemme. Taivassa ratki, taivassa on autuus määrätön. Enkelten pyhäin seurassa on riemu ääretön. Ja kasvoista niin kasvoihin myös nähdään Herra korkein.